Kari Peitsa. Kauppaopisto on naiset, ne todella kääntää mun pään. Yeah. Mun täytyi tehdä auto tuo, ansaitakseni muuta ei kuin mennä. John Lennon elää vielä, hän ei kuollutkaan. Ees vaimonsa persettä hän ei nuollutkaan. Eilen kuulin uutisen, kauheen yhä tutisen. Perkyt aikoo lopettaa. Hämeenlinna heinäkuinen aamu, kesäpäivä odotus. I guess it's time to go, but I hope we'll meet again. Cause I enjoyed your flying show. Keep rocking! Ankkurista. Nostakaa kätä senne vielä kerran kohti tai läpsytelkää nyt äärimmäisen uudistuksesta. Ollaan poistumassa alueelle. Kauppaopisto on naiset. Keep rocking tilti väri pitoinen. Kauppaopisto on. You didn't have to shake it for me. What you did? Kauppaopisto on naiset. Ne todella kääntää mun päät.